Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Bridgesia Mindplexissa Kitillä Archer, Packillä The Legend 27, Jigglepuff Edit. Pelaillaan tosiaan yksin. Ja editoidaan tätä vähän kerron, mitä mulle kuuluu, mitä mulla menee. Ja joo. Elikkä tosiaan meikäläinen aloitti tossa tänään ammattikouluun. Tänään on torstai, kun mä kuvaan tätä. Ja mitäs muuta. Mä aloitin ammattikouluun ja heti ensimmäinen perjantai, joka on siis heti toinen päivä koulua, tai no, pitäis olla, niin meikäläisellä tapahtui niinkin hyvä tuuri, että meillä on jotain semmoista projektityöskentelyä. Semmonen PowerPoint tai paperille tehtävä haastattelu joltain ihmiseltä, joka ala on opiskellut tai on töissä alalla. Ja siis niinkin hupsusti kävi, että mä asun niin helpossa paikassa ja tää on niin helppo työ meikäläiselle, että mä lasken tuon vielä vapaapäiväksi. Eli meikäläisellä on perjantai vapaata, heti toka päivä koulua, niin vapaa, jei! En valita. Tosiaan, ammattikoulu on tosi rento oikeesti. Että niinku, kyllähän siellä pitää paikalla olla ja kaikkea, mutta niinku loppujen lopuksi siellä ei tarvitse tehdä niinku oikeastaan paljon kakkaakaan. Ainakin näin he minulle kertoivat. Ja, siis. Se on ihan mielenkiintoista. Kannattaa tosiaan, jos ammattikouluun hakee, niin kannattaa olla tässä semmonen ala, mistä tykkää. Mutta, siis näin ensivaikutelmalta tää ala, mille mä menin. Ja se ala, mitä mä rupean nyt opiskelemaan, niin on ihan niin kuin, todella mielenkiintoisia ja mahtavia. Joten suosittelen lämpimästi kaikille. Mutta joo, tämmöstä pientä elämästä updatea minulta ja pelaillaan tässä samalla Minecraftia. Mä oon officially onnein Minecraft-pelaaja YouTubessa ikinä. Kello on 6, kun mä kuvaan tätä. Siis 6 illalla. Mä en oo varmaan muutaman kuukauden kuvannut näin myöhään. Eiku, mä kuvasin sen yhden mouse and keyboard sounds videon silleen 10 jälkeen. Mut muutama kuva näin yleensä aamuisin. Oh. Well. Oh well. That just happened. Kuna tästä olisi timanttia? Musko täällä timanttia? Siellä on timanttia. Tähän äkkiä tänne uuni. Sitten mennään shiftiin ihan kohta. Koska siis mä tykkään noista timanteista, ne on ihan hyvä makusi. Onkohan täällä muualla? Katsotaan äkkiä kaikki muutkin paikat tässä samalla tuolla. Ja tälleen pikaisesti enää muualla, mutta siis tossa ja tossa on. Meikäläinen tosiaan pelaa Archerkitellä, että mä saan bovin ja arroveita tähän heti alkuun. Joka on siis mun mielestä tosi hyvä. Katsotaan monta tässä on. Kaivetaan nyt vähän esiin tässä. Tässä ei muualla, joo ei. Kolmen suoni. Joo. Okei. Voisin tehdä nyt sen pikaksen. Käydetään kepit eka. Noin. Kaksi ja kolme. Sitten toivottavasti täälläkin olisi kolme, niin me saatais kengätkin. Tästä mennään. Ja yksi. Ja kaksi. Voihan räkä. Oh well. No, koitetaan saada tästä jotain muutakin irti kuin pelkkää timanttia, joten. Joo, emme tele. Siis, joo. Käydäs tää vähän ylempää, kun olisiko täällä timanttia myös. Tuolla on. Mitä ihmettä? Oli vörtti. Kaksi. Kolme. Nice. Meillä on 6 ylimääräistä timanttia. Jos me löydettäis vielä yksi, niin me saatais housut. Ja jos me löydetään kaksi, niin me saatais se chestletti.
No, mutta meillä on tosi paljon ironia nyt, joten heittäis kaikki vaan sulamaan. Tarvitaan hiiltä, voihan räkä. Lisää ironia. Ei meillä ole melkein yhtä ironia edes. Joten joo. Onneksi täällä on tosi paljon, joten siitä ei tule ole pulaa. Ainakaan kauheemmin. Mitä? On, näin. Ei meillä ole kuin 16 ironia. Voihan pieru. Otetaan tästä. Koitan etsiä siis tästä timanttia nyt. Jostain lähimaastosta me tarvittais yksi tai kaksi. Please. Hei, oh my god, mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Siis... Mä vaan mainasin suoraan eteenpäin. Melkeinpä. Tästä tuli yksi pieni mutka. Löyti timanttia. Meillä on 11 timanttia nyt. No, tuli vörtti. Paljon meiltä puuttuu. No, meillä on itse asiassa ihan tarpeeksi ironia. Mainitaan tästä eteenpäin, jos löytyisi lisää timanttia. Tähän ei voi koskaan olla liikaa. Jos me löydettäis kolmen suon, niin me saatais kengätkin. Se voisi olla ihan jees. Ei näy. Menen tänne suuntaan. Mitä? Siis... Tää on mahtava taktiikka. Lol. Timanttia vaan löytyy. Oh my god, nyt me saadaan kengätkin. Okei, mennään nyt tänne meidän luolaan. Ja tehdään meidän kamat valmiiksi. Timanttimiekkaa. Noin. Ja noin. Siitä ihan pyrvät kamat meille päälle ja siitä noin. Meillähän... Siis meillä hajoaa pikki kohta. Pitäisikö tähän lisää pikkejä? Tai se uusi pikki. Tää uusi pikki äkkiä. Sitten lähdetään ylös täältä. Väärä laita. Ihan pirun hyvät kamat tuli ilman mainereikä. Nyt meillä on archeri vielä. Joten, nice. Lähetän täältä, me löydetään aika nopeasti ylös. Tiemme. Ennen tällaista... Niin, me ei pudota välttämättä niin helposti. Jos voitaisiin me vaan alaspäin hakata ja pudotakin, mut... Näin. Päästiin aika reunallekin. Mä en kyllä tykkää tästä mopista. Tuo jääpuoli olisi ollut tosi kiva, koska sieltä saisi niinku niin hyvät. Noi... Mitkä ne on? Lumipallot. Niitä vois käyttää rodina. Meillä ei ole flintti yhtään, mut... Kädettiin höyheniä äkkiä ja... Jos me löydetään äkkiä jostain niin flinttiä. Koska sit me saadaan lisää... Noita...
mennään tänne maan alle äkkiä, koska mä en halua tätä FPS-droppia, mikä tästä tulee. Se on kamala. Otetaan tän tilalle noin gravelit. Flintti tuli. Kaksi flinttiä tuli. Okei, okay, ehkä me pärjätään näillä flinteillä. Saadaan tästä arroita kumminkin. Aha, kolme flinttiä näköjään. Nice. Nyt meillä on jonkin verran arroita. Tuleekohan näitä siltoja vieläkin, vaan miksi mä FPS shoppailen? Näköjään tulee. Mennään sitä tänne suuntaan, koska tänne meni kaikki meidän tiimiläiset. Okei, melkein jos... Huhhuh. No nyt meillä on vielä jonkin verran arvet, joten ei mitään hätää. Voidaan pysyä aina vähän kauempaa ihmisestä. Oh nice! Oh my god, nyt meillä on timanttifullit. Voidaan pysyä kauempaa ihmisestä, koska meillä on vuovi, jota me voidaan rakentaa. Okei, okay. Me voidaan mennä näitten päälle kyllä nyt, koska nää on aika easy tosi. Mä pöllin tuon tapon tosta. Ennestä saanut, lol. No, rip. Mennään tänne suuntaan. Okei, okay, toi on yksin tuolla. Tapaaks me just jonkun? Häh, lol. Easy peasy lemon squeezy. Putos mennä aika helposti. Tää luulee, että mä tiimaan sen, kun mä en todellakaan tiimaa sen, kun mä haluan tappaa sen. Mis tiimis mä oon? Mun punaisissa. Meillä on 4 elos. Nice. Voisi vaan bowspammättä. Mitä vittu se veti vittiä kuin vitsiä. Se veti iron armorit päälle. Rip. Missä on vihreitä? Niitä on tässä. Ne on ihan tässä vihreät. 9 blokkia ylös. Ne on kaikki tuolla. Me ei ole menossa tonne kuulla friendini. Mä suojelen sua näin paljon kylläkin. Niitä on 3 siellä. Nois. Levis. Semmi helposti. Mä en tiedä mikä tiimi toi on. Se on varmaan punainen. Voitais mennä tänne ylöspäin nyt. Syödään tässä kohtaan ja sit mennä. Sit mennä vähän lisää. Vitsi, mä en osu noin. Ai, tää on punainen! Mitä? Miks mä en tajunnut tätä?
Vitsi, mä oon tyhmä. Vitsi, mä oon tyhmä. Oh my god. Joo, olis toinenkin punainen. Mitäs teet? Chilla bro. Chilla bro. Se tarkoittaa, että kaikki... Kysy, et kello on full timuntit. Ei toki minulla. En vitos kyllä tulos sinne. Luuli vielä. Ois mun kirvesti. Ei, voi paska. Voi kakka, voi kakka, voi hankakka, voi hankakka. Ja kaikki on perässä. Seriously. Are you even serious right now? Toikö on vihreä? Lol. Lol. Toinen oli fiksu. Okei, mulla on tosi lovit. Ei! Ei! Holy shit! Holy water freaking god! Ei musta tuntuu, että tää targettaa mua tää jätkä. Mä oon sen verran lovi, että... Kuole! Oh my god! Mä olin niin lovi äsken. Onko tää suomalainen tää jätkä? Musta tuntuu, että tää on suomalainen. Joten rip. Mut... En tiedä. Älä jaksa olla tommonen noobi. Älä jaksa olla tämmönen noobi. Oh my god, mä tapoin sen. GG. Se oli helppo. GG, well played. Oh, mahdottomasta mahdollista. Toi oli oikeasti tosi hullu peli. GG. Huhhuh. Kiitti kun katsoit, että toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, ei tykkäytkää. Videosti vilkkaa kanava. Me saatiin 6 tappoa. Mut se olisi seuraava video asti. Ei muuta kuin ciao!